syömään iltapala. Me mennään nyt Annikan kanssa suihkuun. Tässä on minun ruoka ja toi perunamuussi näyttää ihan vihreältä. Nyt se on kyllä ihan normiväristä. Ja sitten vettä ja kahvia. Mun seuraavat videot on enemmän sellaisia haastatteluvideoita, koska mä oon täällä Tangomarkkinoilla. Ja täällä Tangomarkkinoilla meidän työ on niin kuin YouTubettaa, kun me haastatellaan eri ihmisiä täältä. Ja Annikan kanssa juotavaa ja sitten tällaiset minileivokset. Leivostesti. Tämä oli hyvää. Tai on. Niin, onko se täällä ekaa kertaa? Ei, kun 3. kerran. Viime vuonna oli ja toissa vuonna tämä paikka oli sama. Okei. Tässä näin suurin piirtein. Onko tää, niin, saatko sä paljon tästä mitään rahaa? En mä saa tästä mitään rahaa, kun mä kerään tätä muistisairaudet on yleistyneet, ne vanhat ihmiset, niin muisti rupeaa heikentymään. Myöhemmin tuli yksi maamme merkittävimmistä runoilijoista. Kilpailun tulos meni äänin 4-1. Ei aivan yksimielisesti sillä tavalla, että voittaja ja Tango kuningatar 2017 on Aino Niemi. Syömään, niin me yritän lähettää Lucia autoa. Se finaaliesitys nyt loppui ja nyt me ollaan menossa kohti ruokapaikkaa ja siellä mä syön sitten iltapala. Tein itselleni iltapalaksi perunoita ja sitten muussi sinne. Kiitos kun katsoit ja nähdään huomenna. Moi moi!